Kvalitas Fennica suunnittelee ja toteuttaa asiakkaiden kanssa heidän menestymistänsä tukevia koulutus- ja asiantuntijapalveluita. Tarjoamme toimivia käytännön ratkaisuja. Kouluttajiemme erikoisosaamista ovat muun muassa prosessijohtaminen, auditoinnit ja auditoijien kouluttaminen sekä laatu-, ympäristö- ja turvallisuusjärjestelmät. Meiltä onnistuu prosessien mallintaminen, prosessien ja toiminnan mittaaminen sekä tarkoituksensa sopivien mittaristorakenteiden kehittäminen. Osaamisemme perustuu liiketoiminnan tuntemukseen, toimeksiantojen kautta kertyneeseen vankkaan kokemukseen sekä tehokkaisiin teknologisiin ratkaisuihin. Jo viime vuosituhannella aloitimme pohtimaan, miten voisi päästä irti asioiden tuottamisesta mappeihin. Omistamamme IMS Business Solutions perustettiin kehittämään sähköistä selainpohjaista alustaa, jonne prosessit, mittarit, dokumentit, raportit saa näppärästi luotua ja ylläpidettyä. Näin ollen tarjoamme asiakkaillemme myös konkreettisia nykyaikaisia ratkaisuja tiedonhallintaan. Vasta asiakkaan menestys on meidän menestyksemme. Yritysten ja organisaatioiden menestyksen kulmakiviä ovat selkeät toiminta- ja johtamisjärjestelmät, virtaviivaiset prosessit, tasapainoiset mittarit, tiedonhallinnan ratkaisut, jatkuvan parantamisen menetelmät sekä tehokkaat arviointivalmiudet. Koulutus- ja konsultaatioperiaatteidemme mukaisesti tehostamme näitä toimimalla yhdessä ja vuorovaikutteisesti asiakkaan kanssa. Me puhumme ymmärrettävää kieltä, pyrimme monimutkaisuudesta kohti selkeyttä, jatkuvasti itseämme kehittäen ja kokemuksista oppien. Qualitas Fennica ja IMS Business Solutions tarjoavat palveluja, ratkaisuja ja koulutusta menestyksen maksimoinniksi.